Se on perjantai-aamu, kello on 7:05 ja suunta on kohti Etelä-Pohjanmaata. Pitkän kevättauon jälkeen meidän Legendsi-sorasarja jatkuu Kauhajoella. Sotkarata on tuttu paikka erikoismieshaasteesta ja tämä on myöskin kauden ainoa rata, missä on mahdollista testata ennen kisoja. Joten mä oon pyhittänyt nyt tämän päivän siihen, että haetaan Legendsiin vähän lähtöasetuksia ja treenataan ovaalin ajolinjoja. Legends-kilpuri odottelee jo Kauhajoella. Siihen on tehty lasikuituhommia, se on kokonaan maalattu, sähköviat on korjattu, ylivuotiset renkaankäppänät on heitetty laariin ja on uutta alla. Ja lisäksi nyt on mukana ihan uutta henkilökuntaa, joten meillä on paljon opettelemista, mutta kaiken kaikkiaan on todella mielenkiintoinen päivä tulossa. Alkuperäinen suunnitelma ja toive oli, että testeihin oltaisiin saatu toinenkin auto. Silloin olisi voinut starttien koreografiaa ja ajolinjoja testata vähän paremmin. Se ei nyt näytä toteutuvan, mutta otetaan päivästä kaikki irti, mitä voidaan yksinä ajelle saada. Sotka saavutettu. Se oli aamu 10. Me ollaan rata merkattu, auto on huollettu, käytetty lämpimäksi. Nyt kalsarit niskaan ja radalle. No niin, tiimiläiset. Mitäs tällä autolla on nyt Forssan jälkeen oikein tehty? Kaikki, mitä lapus oli. Kaikki, mitä lapus. Pitkä mutta yritettiin tehdä parhaamme. Kaikki ne asiat, mitä me yritettiin kahteen päivään tehdä, niin on viety loppuun. No, mulla meni oikeastaan viikko kaksi, että niin olihan siinä kaikkia pieni. Se on hienon näköinen. Ihan ensimmäisenä se, että toi väri on paljon miellyttävämpi. Ei sillä, että pinkki huono väri olisi, mutta on tää nyt jotenkin omaa mieleen paremman näköinen. Täällä on vähän lisää suojaverkkoa. Sitä kiveä ja hietaa löytyy vähän joka paikasta muuten. Missä se oli se pussukka? Tuolla. Tää täytyy palauttaa Forssaan. Lainattiin. Kuituosat on korjattu. Nyt ne on jopa kiinni niin monessa paikkaa kuin kuuluisi olla kiinni. Mitäs muuta? Uudet tulpat. Niin juu ne sähköhommat kaikki. Niin. Vähän pieniä sähköhommia siinä oli. Vähän johtoja löysässä ja vähän sulakepesässä oli pientä palamista suomeksi sanottuna. Tällaista pientä. Kaikki. Normaaleja kilpailuja. Niin, bensaliinat vaihdettiin. Kaikki on niin kuin yritetty tehdä sitä mukaan. Että... lähdetään koittamaan. Rakennetaan testiprotokolla ja ruvetaan ajamaan. Ekasetti ajettu, merkattu rata vedettiin lähtöharjoituksiin ja ihan kohtuullisen kellotarkasti siihen 5,1 sekunnin paikkeille kaikilta neljältä radalta. Nyt muutetaan takapää ajokorkeutta ja katsotaan, että miten se vaikuttaa asiaan. Mikä on Jarno pelin henki? Vaihdetaan vähän löysempää joukkoa. Koitetaan, jos saataisiin lähtöpitoisuus. Jos auto tuntuu paremmalta ja se ei ole merkittävästi hitaampi, se on kuitenkin jonkunnäköinen saavutus. Kyllä, kyllä. Ja jopa ehkä vähän oli nopeampi. Jos ei tällä ajomäärällä ole paskuutta enää yhtään jäljellä, niin sitten on kyllä liian helppo urheilulaji. No sekin on totta. Mitäs me arvataan, että tämä on pehmeämpi nyt tämä jousi? Joo, aha, siinä totta. On vähän vaikea verrata. Se on nyt kumminkin se pikkasen pitempi. No, oli langan vahvuudessa, mutta ihan selvä ero. Joo, kokeillaan nyt se vielä. Kokeillaan, ei se niin. Taidettiin löytää jotakin viisautta. Tänä aamulla ajettiin kolmosen kanssa rajoitinta vasten tuonne päätymutkaan. Nyt ajetaan nelosen kanssa. Ei me ihan turhan takia tänne tultu. Nyt pitäisi vielä opetella ajolinja. Nyt niin kuin tuntuu, että nyt mennään lujaa.
operaatio Hiekkamyrsky alkaa olla tämän päivän osalta paketissa. Parmoja riittää. 7 kertaa käytiin radalla. Joka kerta saatiin tulos joko ajotuntuman tai kellon kautta. Ja ollaan kyllä todella paljon valmiimpia kilpailuun, mitä oltiin Forssas. Ja aika paljon viisaampia tämän ajoneuvonkin suhteen. Mitä me ollaan opittu? Kaikki on ihan rätti väsyneitä. Ainakin se on opittu, että rengaspaineet tiedetään, mihin ne pitää olla suurin piirtein. Ja sitten takapään jousitus, niin se täytyy olla lievempi. Mitä opittiin tällä päivää, että se on niin kuin huomattavasti parempi. Ja tiedetään, minkä renkaan kanssa pitää ajaa. No joo, sekin tiedetään, että Husierillä ajetaan. Vai kumpi se oli? Kyllä. No, mites ensikosketus nyt sitten varikkotoimintaa tämmöisen auton kanssa? Mikä fiilis jäi toiminnasta? Aivan jees. Sen nähdään ensi viikolla. Kyllä. Onko meillä tulospaineita kuljettajalle? Katsotaan. A-finaalipaikka, B-finaalipaikka. Eikö voittoa lähdetä hakemaan? No lähdetään. Lähdetään vaan. Kiitoksia lähettäjälle. Hei, mitä? Erinomaista toimintaa. Kiitos. Kauhajoella, Sotkan moottoristadionin ovaaliradalla, Legendsin sorasarjan toinen osakilpailu, paikalla minä, Koskiniemi, Laakso ja kymmeniä muita Suomen kovimpia Legends-kuljettajia. Tule katsomaan sunnuntaina puolen päivän aikaa. Ehdit vaikka Härmän Demekistä paluumatkalla poiketa Kauhajoella.